valmistautumisalueella Auli Lavers sekä Saila Yli. Ei. Vähän suppeekin vai hukkaan. Siellä päin. Niin. Niin. Aivan. No sitä se on, mutta se, että sit kun sulla on niitä, niin kyllä se siinä täytyy pitää se, että niin montaa työntekijää se ei kestä. Yksi hoitaa sen 15 Jos oikein semmoista taidettiin mulla on, että on niitä kahtia niin se on aika helppoa. No, mä en ota, mutta tytöt ottaa. Niin, mä en ota ollenkaan. Sä ajat keväällä työtä. 2 kertaa vuodessa tyyliin. Niin, sä teet tuon. Niin, kyllä. Kynnön alle juuri. Tai sit nykkimään pois. On vanha kasvailla, niin se oli niin kuiva. Niin mä vein pellolle kassaan ja valkeen häntä. Se on niin paljon se olkea. Joo. Niin. Joo. Siinä se palo. Vähän liekiä. No, näyttää sitä joo. Maailmalla käytetään oikein paljonkin. Se on niin, että jos sulla on 20 vuoden talli ja sä käytät siellä vellettiä tai silvettä tai olkia. On semmosia laittaa, millä saa sen pelletiksi uistettua takaisin. Näin saatiin 5. nollarata kakkosvaiheesta Maija Plumille ja Uvi Ankalle. Ääntönumerolla 35.